Tultiin Sundsvalliin ja jätetään tämä E4-moottoritie. Lähdetään E14-tielle ja suunnaksi tuo Norja Lillehammerin suuntiin mennään. Tuli hellekelit, niin käydään uimassa. Pakko käydä 25 lämmintä. Hienoa maisemaa on täällä Ruotsissakin, ei voi kiistää. No niin, käännyttiin tämmöiselle pikkutielle kuin 83. Ensimmäinen tie, joka ei ole valtatie käytännössä tällä reissulla. Filming everything now. It's quite hard to wheelie on this one. Yeah. Siinä oli Ramsössä kyllä melko mukavia nuoria miehen alkuja. Tulevia moottoripyöräilijöitä sanovat olevan. Kaiken kaikkiaan tämä Ruotsi on kyllä yllättänyt positiivisesti. Nyt täällä on tosi hyvässä kunnossa nämä tiet. Ja mukavaa tämmöistä mutkapätkää koko ajan. Pojat kehuivat, tuossa Hennan campingissa on huiput systeemit ja niinhän tuossa näkyy olevan. 27 lämmintä ja hiekkaranta. Tulee vähän turhan lähelle tätä päivää vaan, vielä on päivää jäljellä, niin tässä lähdetään, mutta hienolta näyttää. Saavutan Ljusdaliin, ainakin tolkun kirkko. Yöpaikka löytyi tästä Morapuukkotehtaan vierestä, eli Moran kaupungin lähistöltä, ja huomenna jää Ruotsi taakse. Kamat maan kasaan ja lähdetään ajelemaan. Täällä on vissiin joku keksinyt lumiauto. Pikku evästauko ja sitten taas jatkuu. Siinä kävi joku paikallinen kalamies kertomassa, että ei tämä ole mikään näköalatasanne, että tämä on toisen maailmansodan aikainen tämmöinen puolustusasema. Ruotsi on ollut pelkkää mahtavuutta, kun lähti tuonne länteenpäin puottelemaan pois siltä isolta valtatieltä. Täällä on aivan älyttömän siistit nämä tiet. Hyväkuntoista tämmöistä asfalttitietä ja koko aika on semmoista mutkaa ja katseltavaa. Ollaan aika Etelä-Ruotsissa täällä ja täällä on ihan samannäköistä maisemaa, mitä tuolla ihan pohjoisemmassa Lapissa tai Keski-Lapissa. Jännä huomata semmonen. Mutta siinä on Riksgränsen Norge. Ja nyt muutama päivä mennään sitten siellä. Tämä oli jännä tämä Norjan maisema. Tämä eka kerta mulle käy sillä tavalla, että Ruotsin jälkeen Norja on semmoinen vähän niinku blää. Vielä 81 kilometriä tuonne Lillehammeriin ja sielläpä sitten näkyy jotakin maisemaa enemmän tässä. Mutta kohta äkkiä motorilla vuorossa. Nyt alkaa olla kivat maisemat. Täällä on avaraa tämmöistä laaksomaista maisemaa. Siinä on tuommoinen puinen hotelli, tuota eilen katselin majoitukset. Vähän turhaan kaukana vaan Lillehammerista. Ihan siisti rakennus. Saavuttiin tänne Lillehammeriin ja nyt mennään kattoo tämmönen Maihauken. En ole yhtään tutustunut näihin
tapahtumapaikkoihin, että olisikohan tämä yksi niistä. Kyllä se oli. Se on Norjan Olympiamuseo. Näemme tuossa ohi meni. Maihauken. Joo, melko jyrkkiä katuja täällä on. Motskareille kivasti annettiin äsken tietää tuossa, kun kyllä ne ymmärtää, että se ei ole niin helppoa välttämättä täällä pysähellä ja pidetään pystyssä. Ja nyt on hotelli onneksi varattu ja ruvetaan siihen kamat. Kaunis kaupunki tämä Lillehammeri. Siellä näkyy hotelli-ikkunasta Lillehammerin olympialaisten mäkihyppykisapaikka. Siinä on semmonen pikkunen jääkiekkoareena 4000 katsoja sinne about mahtuu. Täällä on sitten tämä vähän isompi. Tämä on se olympialaisten areena. Tää tuossa äkkiä luin, niin olisiko tänne joku 11 000 ihmistä sitten mahtuisi. Melkoinen mesta. Se oli kyllä tämän pitkä matka kävellen tuonne. Mutta kyllähän siellä käydään, kun tänne asti on tultu. Astutaan Olympiatunnelmaan. Hieno mesta. Lillehammerista lähdettiin pohjoiseen E6 pitkin Trondheimia kohti. Tämä on tämmöistä kivaa laaksoa tämä reitti. Helikopteri siinä lensi matala lento. Donbass-nimiseen paikkaan saavuttu. Se on Donbassin kirkko. Vanha kirkko. Täältähän lähdetään sitten sinne. Pääsee Trollstigenin suuntaan ja pääsee Trondheimin suuntaan. Me lähdetään sinne Trollstigenia kohti ja sinne ollaan vasta menossa sitten Trollstigenin vaan näitä Atlantic Ocean Road katsomaan. Eessäpäin näkyy aivan älytön sade. Tämä tie on tässä märkä, niin toivon, että se on niin tästä mennyt, eli kun minä seuraan sitä sadetta. Jos tuo nimittäin tulee vastaan, niin nyt on väärät varusteet mulla siihen. Löytyy tämmönen kiva ylämäki, hakee täältä vähän ruokapaikka, pikku tauko. Näkee vaan huitusti tuolle laaksoon, noustaan tosi korkealle. Joku Turloupa tämä paikan nimi. Tuossa on automaattinen tuommoinen tullipiste. En oikein tiedä mitä tuolta löytyy. Nyt ollaan kyllä Medekomakiassa possujunassa täällä. Alamäkeen mennään tälle. Yritetään, ettei tarvitsisi pysähdellä.
Maisema muuttui kyllä. Ollaan täällä Laaksossa edelleen, mutta on aika lailla ylhemmät nuo vuoret, mitä oli siellä Lillehammerin pohjoispuolella. Tämän näköistä maisemaa tiellä numero 136. Tässä on vielä 120 kilometriä sinne Atlantin väylään. Hetken päästä tulee myös se Trollstigenin risteys. Mutta hienoa maisemaa. Siitä sitten sinne Trollstigeniin, jos sinne haluaa mennä. Siellä päin. Åndalsnäsistä käännetään Moldea kohti. Sieltä ilmeisesti lähtee sitten se lautta. Pitäisi olla pitkä lauttamatka tiestä. Ja mahtaasti lautta justiin on tulossa. Kävi kyllä hyvä mäihä. Moldeen saavutaankin tämmöiseen merenalaisen tunnelin kautta. 9% kaltevuus tässä. Tein semmoisen voittajavalinnun tuossa, että otin Moldesta hotellihuoneen. Vaikka olla taas energiat niin vähissä, että mukavampi lähteä katsomaan Atlantin päällä aamulla sitten. Hyvin levänneen. Siinä se olisi hotelli. Siinä ei näkymä muuten hirveän paljon hotellihuoneesta enää voi parantua. Hei Camping Krematonnista, niin juomat matkaa ja nyt hotellille pakkaamaan lopukkamat ja sitten lähdetään ajaa. Kivan näköinen mestä kyllä tämä Molde. Eilen luulin, että ei ole johonkin pikkukaupunkiin, niin monta kilometriä oli vaan mennyt tätä kaupunkiasutusta. Ja täällä on joku 30 000 asukasta. Kohteessa ollaan Atlantin väylällä. On tämä kyllä aika siisti paikka. Siinä se on se kuuluisin silta ilmeisesti. Tässä on joku Jäämerentien monumentti, niin pysähdytäänpä siihen. Siinä on ehkä maailman isoin lokki. On muuten aika jötkäli. On periaatteessa ollut vähän paremmissakin paikoissa ajamassa motskarilla kuin tässä. Piti väistää tuossa vähän rekkaa, niin ei ollut se levike ihan semmonen mitä arvelin. Nyt varmaan tässä ojan pohjalla ajellaan sitten jonkun aikaa. On nyt semmonen mahdollisuus saada tämä kaatuma tähän, että aika hyvät mahdollisuudet on. Mutta eiköhän täältä päästä pois, kun sitä ennenkin päästä joka paikasta kotiin. On aika syvä oja. Melkoista endurointia tuli tästä nyt. Otetaan vaan pikku tauko tähän. Siinä on paikallinen moottoripyöräilijä pysähtyi katsomaan mulle reitti, että tää on tosi syvä oja. That's definitely too deep. I think I'm screwed now because I'm in the mud. Siinä lepää.
Jaha, matka jatkuu yhtä kokemusta rikkaampana. Lähdetäänpä seuraamaan noita vähän puhtaampia moottoripyöriä. Olihan se melkoinen jumppu. Nyt mennäänkin aika syvään tunneliin. Tää oli joku yli 200 metriä merenpinnalla niin siellä ihan pohjalla ja 5,7 kilometriä pitkä. Atlantin väylän tunneli. 17 astetta lämmintä oli tuolla ylhäällä. Katsotaan miten se täällä sisällä näyttää se lämpötilasti. Niin saavutettiin se syvin kohta tossa ja lähdetään seuraavaksi ylöspäin. Ei se lämpötila tässä laskenut kuin 16 asteeseen, eli aika tasaisena täällä pysyy. Näin saavuttiin Kristiansund. Kristiansundkin on jonkun aikaa ollut sumpussa täällä niin lauttayhteyksien varassa. Tuo Atlantin väylä rakennettiin silloin 89. Se helpotti vähän niitä kulkuyhteyksiä muun muassa sinne Moldeen. Näistä tunneleista, mutta en ole ihan varma milloin niitä on rakennettu. Käsitykseni mukaan täältä pääsee nyt kuitenkin autolla tai niin tietä pitkin pääsee kulkemaan. 20 000 asukasta kai se tässäkin kaupungissa on. Pääsee tänne silti laivallakin, jos haluaa tulla. Spirit of Adventure Lontoosta tullut tänne. Turistit ihmetteli siellä vähän, kun oli rapasta vehjettä. Semmosta se on. On komia silta siinäkin. Täällä on aika paljon niitä siltoja muuallakin, tämmöisiä erikoisia. Tämä on tämmönen ponttonisilta. Tai semmoisen käsityksen ainakin sain. Ei nuo tietenkään nuo ponttonit tuosta minnekään liiku, mutta siitä tekniikalla se on tehty. Eli ollaan siitä Kristiansundista menty jo ohipäin ja lähdettiin sinne Trondheimia kohti. Tämä on Bergsøysundbrua, tämä silta. Hetken joutuu tässä odottaa, mutta ei näytä siltä, että kovin kauan. Motoristien suosima hotelli. Trondheimin Airport Hotelli. 61 € yö ja täällä on saunat ja huoltotilat kunnossa. No niin, alettiin matka kohti Stenkeriä E6 pitkin pohjoiseen ja siitä vielä jatketaan varmaan hieman pohjoisemmas ja sitten käännetäänkin Ruotsiin päin. Norja alkaa olla taputeltu ja 2300 kilometriä on tähän mennessä reissua tullut taittua. Tämän näkistä peltomaisella. Aika kiva. Löytypä kyllä viimeisen päälle hauska sorapätkä ihan siitä Trondheimista pikkuseen pohjoiseen päin. Katoin siinä, että se menee tuommoinen vähän huonompi kuntoinen asfalttitie sinne lähtee nousemaan ylöspäin. Niin ei muuta kuin sinne ja täällä sitä ollaan jossakin 300 metrin korkeudessa merenpinnasta ja aivan huippupätkä. Siinä on Norjan valkoinen lehmä. Vähän likaisia kyllä, mutta valkoisia ne kuitenkin. Löytyi kyllä kaunis paikka. Tuommoista siistiä peltomaisemaa silmän kantamattomia. Ja tietenkin tässä on näitä kavereitakin kattoo sitä, mitäs duunailla. Terve! Kohta ollaan siellä Ruotsissa ja vielä viimeiset Norjan pikku vesiputoukset. Tuleehan sitä vettä. Kättöden nimisessä paikassa ollaan ja siinä on kyllä tolkun kelekan joku rakentanut. Jamahan näkyy olevan. Vainot pikku sorapätkää Ruotsissakin. Arvidsjaursia kohti ollaan menossa ja sieltä on vajapaikka tiedossa. Kamppeet taas kasassa ja lähdetään Arvidsjaursista ajamaan kohti koti-Suomea. Semmonen kiva Lapland-lotke hotelli. Tähän on helppo tulla ja helppo myös lähteä.
Aika paljon motoristeja näkyy olevan tänäänkin tässä. Löytyy iso kasa tuossa vanhan liiton vetureita. Näyttää samalta mitä on Suomessakin ollut ja en tiedä onko vieläkin käytössä. Tai dieselvetureita ollut. Jotakin vanhoja vaunujakin. Ja mihin lienetä käyttää. Arvitjaussista löytyy vielä tämmönen kiva näköalapaikkakin. On tämäkin omalla tavallaan kiva maisema, vaikka Norjan maiseman jälkeen tuntuukin aika paljon semmoiselta pienemmältä nämä Ruotsin ja Suomen maisemat.